nousee kuudenneksi, Niko putoaa seitsemänneksi. Kyllä näin on. Ja tässä tulee vielä kerran tuo lähtö. Ja Räikkönen on siellä kuvan vasemmassa reunassa tuolla BMW:n takana. Tästä lähtee tuo tilanne liikkeelle. Klieni. Jälleen kerran Christian Klieni, kun Erkki Mustakari vähän tuosta lasipallostaan katseli ennen kilpailua. Ja tässä tulee tuo tilanne. Se on Toro Rosson autoista toinen ja nähdäkseni Scott Speed. Kyllä. Vähän osuu, mutta se on, toi etusiipi on niin terävä, kun se vähän tökkäsee tuo takapyörän. Tässä päästään Kimi kyytiin katsomaan tämä tilanne uudestaan. Sieltä tulee sitten Kimi väistää tämän ensimmäisen tilanteen. Sieltä tulee ensin Christian Klien kuin ohjus. Ja sen jälkeen tulee sitten Scott Speed, joka aiheuttaa tuon rengasrikon. Aha. Näin. Joo, siellä vaikuttaa, että Kimillä vaan lähti. Tiimiradio. En tiedä. Tiimiradio oikein hiljaa. Okay, Kimi, just do your best to get it back to the pits. We're waiting for you to make the change. The rear wing is broken, I think so.